Moi, laskuttia tässä ja tosiaan kästään tämän toka-session tokaan peliin, koska tää oli minusta ehkä jännittävin peli tässä sessiossa, joten katsotaan. Tässä ei nyt mitään hirveätä Slayer-tulosta tuu, mutta tää näyttää vähän tämmöstä minkälainen mun keskiverto, tämmönen dominaatiopeli niin sanotusti. Eli tuossa ihan perinteikkäästi otetaan tuo C ensinnä haltuun ja sitten tätä kautta mä yleensä kierran tonne B:lle suoraan. Tässä on hyvä poimia, jos sinne B:lle yrittää jotakin vihollisia tulee, ja sitten kun näyttää vähän hiljaisemmalta, niin mä sitten lähden käppään tuota itse B:tä. Ja nyt tässä kohdassa sitten mut yllätetään tuolta takapäin ja yllätetään takapäin, no niin. Joo, ja sitten respawnaan tähän ja siellä on joku tulossa, niin mä sen hoitelen Enfieldillä ja sitten tässä jollakin Golden Gunninkin tuossa mielenkiintoista. Senkin hoitelee sitten tuosta meidän B:lle ja sieltä hoitelee vielä kolmannen tyypin ja nyt otan B tässä, tai ainakin yritän ottaa haltuun. Sitten niin normi spyplanein kautta mä näen, että tuolla on kaikki viholliset tuolla ulkona, joten kai tarvitse niistä huolehtia. Eli tässä nyt näyttää ihan tällä perinteikkään lupaavalta tää alku tässä, että näyttäisi menevän ihan rutiinityyliin tää peli, mutta tässä nyt edetes, kun tämä tässä etenee, niin tämä ei nyt todellakaan ole ihan rutiinipeli, kuten tuutte näkemään. Nyt tässä näin meillä sitten tämän paikan ottaa tästä näin ihan haltuun, eli en yleensäkään se dominaatiosta, jos on tilanne tämmönen näin selvä, että ollaan selvästi johossa, 2 lippua hallussa, niin ihan turhaan lähden tonne russaille, että mä vaan tässä rauhassa puolustelen näitä lippuja. Tietenkin mä voisin lähteä tonne kikkaalle ja nostamaan mun koodeira-tieto tai jotakin, mutta ei se mitenkään edesauta sitä sitten, että voitettaisiin sitä peliä millään tavalla. Jotenka mä oon tässä B:n tuntuessa, nyt kun näyttää siltä, että no kaikki on jummannut tuonne, niin mä pikkasen tässä etenen tää C:n kautta. Mutta kuten huomaatte, niin tuonne B:lle, ja nyt on yhtäkkiä ilmestynyt kaikki melkein no vastapuolen tyypit tänne sisätiloihin. Näyttää hetkinen, pitäisi varmaan mennä tänne puolustaan. Jotenka nyt me menetetäänkin sitten B ja sitten vielä tässä näin kuolee. Jotenka nyt alkaa olla sillä että meillä alkaa enää 1 lippu jäljellä ja sitten tuo tulos, mikä näytti, että oli ihan selvä, niin nyt yhtäkkiä onkin vähän tiukentunut. Eli 37-30 ja mä kuolen taas uudelleen. Tuossa mä näen spyplanein, jotenka mä pudotaan se heti alussa alas, koska mä tiedän, että tuonne spawniin ei varmaan ihan heti ole kuitenkaan tulossa väkeä, niin rauhassa saa pudotettua tuon maahan. Sitten heti lähden B:lle. Tää on minusta, no niin, tässä on ihan hyvä sama, otan tuosta granaatista tuo yhden challengen saa suoritettua. Sitten tässä tulee räjähyksiä joka puolella kleikkaa ja sen semmoista ja tuo sitten poimii mut haavoittuneena pois. Sitten mä kokeilen vähän toista lähestymistapaa, kun yleensä syystä tai toista mä yritän mennä tänne B:lle suorintaa mahdollista reittiä, vaikka se ei ole kuitenkaan se paras mahdollinen taktiikka, joten mä oon mennyt tän C:n kautta, kierran vähän tätä alhaalta ja samalla tai ainakin yritän ottaa tän C:n haltuun tässä, mutta tuossakin yllätetään ja nyt me ollaan ihan selvästi tappiolla ja meillä on A hallussa, joka on minusta huonompi. Minusta enemmän tässä CP on parempi kuin AB pitää hallussa, koska Alta on vaikeampi hyökätä B:lle, kun taas C:llä on tää. Siellä pystyy olemaan tuolla ylhäällä ja turvaamaan tuon lipun myös sieltä kautta. Nyt pitää vähän vaikeamman kautta mennä tänne B:lle ja nyt pääsen tähän ja saan nähdä sitten, että saanko. Tuossa ihan kauhea ampumista mun osalta, mutta silti saan tapettua. Saatiin vihdoin B haltuun, mutta ollaan edelleenkin häviöllä. Nyt mä lähden vähän tänne kurkkiin, että mikä tällä on tilanne, mutta ei näy vihollisia ainakaan vielä tällä C:llä päin. Jotenka mä nyt oletan, että ne tulee tuolta oikealta. Tai siis tuolta portaikosta tuonne B:lle, jotenka mä lähden nyt tänne vähän edemmässä. Jostakin syystä mä nyt huomaan, kun täällä on joka puolella vihollisia, mutta jotenkin mä en vaan seuraa tilannetta tähän loppuun asti. No, meillä on A ja B taas hallussa, jotenka. Ja sitten menetetään B, jotenka nyt on tilanne taas sama mikä aiemminkin ja me ollaan edelleenkin tappiolla, jotenka nyt alkaa vähän semmonen tuntua, että pitäisi varmaan alkaa tekeenkin jotakin tässä, että voitaisiin voittaa, jotenka mä näen tuolla ikkunassa, että siellä on vastustaja, jotenka mä sitten niin tällä lailla ennakoin, että se tulee tuolta oikealta ja saan sitä helpon tapoa ja sitten tuolta vasemmaltakin tulee tyyppi, mutta sekin hoituu Enfieldin avulla. Saatiin B:kin vielä haltuun. Sitten mä heitän vielä Novaa käsit, vaikka siellä kyllä onkin jo vissiin. Hidastaa vähän kulkua ja se yrittää puskea B:lle ja sitten vaihankin meidänkin tää yläkautta tänne. Saan tätä hyvän puolustusaseman, kun on täällä ylhäällä turvaamassa ja sitten täältä saa vähän napsittua noita tappoja pari kappaletta. Sitten pudottaudun tänne alas takaisin ja yritän. Tää on ihan hyvä tämmönen puolustusasema, vaikka joku sanoisi tätä kämpimiseksi, mutta
kun tilanne on tämä, että me ollaan edelleenkin häviöllä, niin mä en todellakaan halua menettää tätä B:tä. Ja en tajua, miten mä en millään saanut tuota hengeltä. Kyllähän tuo sihtikin oli vähän mitä oli, mutta siltikin. Ja taas menetetään B. Tää on nyt vähän tämmöstä vaikeutta niin sanotusti. Tuossa ihan surkea ampumista jälleen kerran maalta osalta, mutta tuli hoidettua homma. Vieläkin tuota B-tä yritetään epätoisesti metsästä. Se on pari kertaa jo otettu haltuun, mutta aina se vaan tunnutaan menettävän. Mä kokeilen tää ulkokautta mennä vaihteeksi ja tästä saa tuo ihan Oblivious, ei huomaa mua ollenkaan, mutta sitten mä en taas huomaa tuota oikealta, kun tulee hirveä posse. Sitten mä näen, että siellä on edelleenkin hirveän läjään tyyppejä, joten mä mentään yläkautta kirjan tänne lipulle. Siellä näet, että siellä on 2 tyyppiä, joten tässä sitten varovasti etenen tää lippua kohde. Ja sitten huomaa, että ne lähtee pois syystä tai toisesta, joten mä nyt alan käppään tätä B:tä. Nyt on vähän semmonen tiukka tilanne, mä huomaan, no niin, että tuolta takkaa tulee, joten sen saa ainakin helposti poimittua. Eli tuo ihan loistua tuo Spy+++. Miten tuo on niin vaikea lausua? Spyplane. Se on kyllä ihan loistava killstreak, että suosittelen kyllä edelleenkin kaikkien käyttävästä, mutta ihan miten vaan. Kyllä se 8911 toimii tietyissä tilanteissa hyvin. Sitten mä huomaan, että vastapuoleenkin sanonut Hughyn tonne ilmaan, että mä oon vähän, että miten ihmeessä mä oon sanonut tuonkin. Tiedän tosiaan, että tästä tulee tiukka peli ja ajattelin lähteä pudottamaan sitä, mutta sitten onkin pudotettu maahan etenkaan. Ei tarvitse itse hoitaa tuota hommaa. Ja nyt mä näen, että tuo B on ihan täynnä vihollisia. Että mä mietin nyt oikein, että mitä tässä tekisi. Ja sitten mä huomaan, että tuonne mikä se tuo iso lentokone onkaan, niin mä en tiedä. Stealth Bomber-klooni kuitenkin jää. Menen sen takia tänne sisälle ja sitten samalla käppään tätä B:tä tässä. Ja taaskaan tuo ei huomannut mua syystä tai toisesta. Ja jostakin syystä mä luulen, että puukolla pystyy kimmottaa luoteja takaisin viholliseen, mutta eihän se tietenkään onnistu. Me ollaan edelleenkin tappiolla. Mä oon nyt tässä vaiheessa ala ja miettiä, että ei varmaan voiteta tätä peliä, jotenka sen verran kovasti puskee tuo vastapuoli. Ja mä nyt viimeisen niinku tommosena, miten tää nyt sanois, hädän hetkellä puskenkin C:lle. Tätä C:n kautta, koska mähän sanoin alun perinkin, että C ja B on parempi kuin A ja B, jotenka mä kokeilen tänne C:lle vähän tuolla ehkäistä, että ne ei pääse kulkemaan niin helpolla tonne B:lle ja sitten täältä ne menen suoraan nyt spavniin kierrän. Ja tätä kautta yritän ottaa sitten tuon B:n haltuun. Ja katsotaan, otanko vielä C:nkin jopa tuossa. Joo, se Pix ainakin on tuossa lipulla, joten mä nyt yritän B:tä ottaa se Pixin kanssa tässä näin. Ei mitään väliä nyt, jos A menetetään, koska minusta C ja B on ehdottomasti se parempi. Nyt sitten B:lle meen. Huomaa, että tuolla ulkona on ainakin tyyppejä. Katsotaan sitten sitä sinne suuntaan, että jos ne on mahdollisesti tulossa, mutta siellä tiimikaveri vissiin hoitelee ne hengeltä. Eipä hoitelekaan, mutta kuitenkin saan käpättyä tuon lipun tuossa. Nyt meillä on kaikki liput on jopa käpittynä tällä hetkellä, mutta sillä ei mitään väliä, että jos menetään tuo A tosiaan. B ja C on nyt ihan ensimmäinen prioriteetti, että pidetään hallussa. Siellä sitten C, mä luulen, että C:llä on tyyppi, mutta sekin on hoideltu pois. Nyt pikkuhiljaa alkaa näyttää vähän paremmalta, että kohta on tasaan tilanne ja meillä on kaikki liput hallussa ja näyttäisi ainakin ei helvetti. Pitäis mä sanon tiedostelukoneeksi, en sano. UAV. Mä sanon sitä UAVksi tästä lähtien, koska se on kyllä Modern Warfare liittyvä juttu, mutta kun tuo sana jotenkin se ei soinut hyvin. Sitten saadaan vielä Blackbird käyttöön, nyt alkaa vähän varmistaa peliä. Mä huokasinkin tässä helpotuksesta ja nyt lähden vaan vähän kiertelen tässä ympärissä vielä varmista, että todellakin voitetaan tää peli. Kyllä alkaa näyttää siltä, että kohta mä alan puskeen tonne niitten spawneja kohti, koska tässä ei enää mitenkään voi hävitä, vaikka kuinka huonosti menisi tää loppu. Tässä näin sitten alan vähän napsimaan noita tuosta tappoja taas, mutta yleensä tuossa käy aina noin, että kun mä huomaan yhden kohteen, niin toinen kohde sivulla tai takana tai jossakin. Se jää sitten näkemättä. Menetetään tuossa C, mutta silläkään ei nyt oikeastaan enää väliä, koska tää on niin selvä peli. Tuossa nyt vaan pidetään nuo spawnissa, niin hommaa hoidettu ja sillä siisti. Joo, tää kommentoinnin taso ei nyt tässä videossa ole kovin korkea, koska
Tää ei tosiaankaan ole semmonen peli, missä mä hirveänä saan tappoja ja tulee tilanteita ja kaikkea. Tää oli kuitenkin semmonen jännittävin peli, sanoisin kuitenkin. Tästä kaikista 9 pelistä, mikä me pelattiin tässä tokasessa, jotenka mä kuitenkin lupasin, että mä aion kästetä tästä aina 1 pelin per sessio, niin tämä nyt sattuu olemaan se peli. Ja tosiaan eri näkökulmistakin kästäilen tässä nyt sattuvaa, että mä olin tuossa aika lailla listan kärjessä, niin siksi päätin kästetä omasta näkökulmasta, mutta jos tulee semmoisia tiukkoja pelejä, jos joku toinen tyyppi sattuu olemaan ihan kärjessä. Tässä oli Nixu oli kärjessä, mutta tuli kuitenkin aika paljon kuolemiakin tuossa, niin mä ehkä siksi valitsin tuon oman perspektiivin. Mutta tosiaan jatkossa sitten käsitään muidenkin näkökulmista, jos tulee tiukka peliä ja on kärjessä ja niin poispäin. Mutta voitettiin tämä peli ja hyvä homma. Se on moro.